Meidän maa on täynnä naisia, jotka on ihan äärimmäisen loistavia, taidokkaita ja hyviä siinä, mitä ne rakastaisi tehdä. Mutta yksi asia estää, ja se on kouluttautumisen puute. Tai ajatus siitä, että pitäisi vielä yksi sertifikaatti saada, pitäisi tehdä vielä yksi tutkinto, tai pitäisi saada vielä yksi jonkun toisen sertifioima lupalappu siihen, että mä saan alkaa tehdä tätä. Ei. Nyt haaste numero 3 on alkaa kyseenalaistaa tätä jatkuvaa luvan pyytämistä ulkopuoliselta tahoilta. Mitä jos sä oot jo riittävän hyvä? Ja siis tää ei tarkoita sitä, että me kaikki, jotka tehdään tätä hommaa intohimolla, ei haluttaisi jatkuvasti kehittyä lisää. Mutta nyt meidän pitää erottaa se, että käytetäänkö me tätä kouluttautumattomuutta tai lisenssien puutetta tekosyynä sille, miksi me ei olla aloitettu. Eli yritetäänkö me sillä kouluttautumisella tai sertifikaateilla saada lupa lähteä tekemään sitä, missä me ollaan genius, sitä mitä me rakastetaan. Ja tosi usein vastaus on, että tämä sertifikaattien ja kouluttautumisen ajatus estää meitä sen sijaan, että se tukisi meitä siinä meidän sielun kutsumalla matkalla. Koska me annetaan sille auktoriteetti, jota sille ei koskaan ollut.